Ja sitten kokeillaan, onko vesi kuumaa. Jumalauta! Se on ihan... perkele! Hyvää iltaa kaikki arvoisat kokkikeittiön katsot ja kuuntelijat. Tänään me tehdään jotain todella erityistä ruokaa, mitä et ole ikinä nähnyt. Ja sitten... Tänään minulla on assistanttina täällä henkilö, jonka naamaa tällä kertaa ei kuvata, koska... Valitettavasti ei. Ei tänne kertaa. Mutta tänään tehdään tosi jännää ruokaa ja tässä on maustehylly. Ja sitten meillä on täällä penne ricarde pastaa ja sipulia ja leikkuulauta. Ja nimenomaan valkoinen leikkuulauta, niin kuin kokijattu kuuluu, ja pekonia ja kanaa. Niin katsotaan vähän, mitä settiä tässä tulee. Tää oli yhden teidän jonkun, kun Snapchatin semmonen jolo. Se oli jonkun teidän ehdotus, kanapekoni pasta, niin totta vituussa me tehdään semmoista. Jees. Ekana vedet kiehumaan täysille ja heseltä pöltettiin vähän näitä suolia, niin suolaa sekaan ja sitten jodisuolaa sinne reilusti. Nää joku saattaa saada sinne sydänkohtauksen ruudun toisella puolella, kun katsoo tää suolen käytön määrää, mutta tää jodioitua suolaa, niin se on sydämelle terveellistä, vaikka usein väität suola tappaa, mutta... Fuck that, suola on hyvä. Suola voi vetää raakana. Mutta se ei ehkä ole kannattavaa. Suolaa pitää ihmisen saa. Nyt lopetan tämän ilmanen turhan paskajauhan, minä aletaan kokkaamaan. Eli siitä lähtee sipuli poikittaa ja tähän ammattikokki, että äijän saanut kokinpaperit jostain. Ja... Tällä on oikea tyyli, että saadaan oikea kokki joskus tänne videolle. Siitä pilkotaan sipuli oikein oppisti peukaloon. Menee veistä vasten ja... Tätä rataa jatketaan. Pilkotaan tuommoisiksi. Ekaa käydään sivuutta suunsa sipulin läpi, jonka jälkeen tehdään niistä vähän niinku puuteita, mutta tää on enemmän tämmöstä silppua. Tää on enemmän tämmöstä selustosta tää video, mutta... Ei se mitään. Aina tippuu. Jep. Luova vittuu. Kyllä. Nimenomaan. Nois. Joo. Elikkä levy annetaan lämmetä ja sitten tirautetaan sinne öljyä. Tää on vähän niinku moottoriöljy, että... Tää nimittäin laittaa kaasua koneeseen niin sanotusti. Ja sitten kattokaa, aina nämä viimeiset käytävät tänään on helmikuun 11. päivä, että kannattaa aina katsoa tarkkaan nuo viimeiset käyttöpäivät, mutta ei se vittuu makuutesti voittaja. Onko sillä mitään merkitystä? Ei se voi olla paha. Jos se vakuutesti voittaja, kai nyt Herra Jumala, se on hyvä, vaikka on se miten paljon mennyt vanneksi tahansa, mutta pekoni silputaan kuutioiksi ja paketti voi avata näin. Ei tarvi mitään saksia, nää on turhaa semmoista nykyajalla, niin yeah. Pekonit haistetaan vähän ja ajetaan. On se hyvä. Oon sitten tämmöisenä pitkittäislaisena vedetään pekonit. Tulee nimittäin aika namia. Ja kaikki, ei tarvi mitään posta. Pekoni menee pannulle ihan tuolle ja täällä pannu jo porisee vahvasti. Lämpötila kokeillaan sormella. Ei perhana, on se kuuma. Ja seuraavaksi heitetään vapaalla kädellä öljyä. Tai olkaa sitten varovaisia, ettei tunge sitä öljyä liikaa, mutta tuommoinen loraus. Jos kuvittelet, että mitä sanaa loraus tarkoittaa, niin se on loraus. Joka puoli näin. Ja sitten sinne heitetään ekana sipulia slaisattuna erittäin hyvin. Ja sitten vaan pyöritellään sipulit. Ja seuraavaksi vuorossa on tämmönen pekoni. Jes, oi vittu. Ja lisäksi nää vähän tilkkalisää öljyä, kun tuli liian vähän, niin lisätään öljyä ja sekoitellaan kaikki ja annetaan hetki olla. Ja sitten tulee kuningasainesosa, nimittäin hunajan marinoitua kanaa. Kaikki heitetään sekaan, kaksi pakettia. Tää vissiin... Minkäs gramman pakettia? 450. Meille tulee kilo yhteensä kanaa, niin... Joo. Tämmönen kunnon bulkki. Tän nimi voisi olla kuin bulkkimättö safka kanapasta spesiaali. 50 tilaa spesiaali, mutta... Kanaat on joukossa, pyöritellen noita kaikki sekaasi ja sitten päästään itse maustamisosuuteen.
Täällä on tämmönen extra chili pepper. Jos tehdään kyllä sellainen juttu, että vaihdetaan kyllä sittenkin. Kyllä. Me tuli niin paljon tätä aineista, tää yhten pannu, että pitää siirtyä toiseen. Ja meillä menee hetki aika, että tää toinen pannu syttyy palaamaan. Tai siis, ei palaamaan kuin tulille. Sehän joten... on. Se on kyllä totta. Minä hetki, että se lämpö vaan erittyy tuohon alumiiniin vai mitä spoliota tuo on. Ja... Mutta palataan kohta takaisin asiaan. No niin, eli tilannepäytys. Ruoka mennessä äsken palaan pohjaan. Ja me yritetään äkkiratkaisuja heittää öljyä tuonne yhden shottilasiin verran, että... Ei palaa enää pohjaan. Ei, meillä on niinku tää öljy tässä jo ainakin... Tässä on litran purkki, että oli uusi. Täys, niin me ollaan vedetty tässä niinku pillimeun verran öljyä tänne joukkoon, että... Tää on muuten semmonen överi bulkimätty safka, että... Nyt se tulee hyvää. Joo, jokaisen podaari unelma. Ja sitten tää vesi, tää aina mitä puhuu näistä pastavesistä, niin nää ei vaan jumalauta, nää ei kieu ikinä. Meillä on tässä vartti, että tää alkais kieumaan, mutta no, ei muuta kuin odotellaan. Eka mauste on balsamico. En oo ikinä käyttänyt, mutta tää näyttää tosi herkulliselta tää tuoksu, niin sekaata vähän, ai että. Kyllä tästä tulee hyvää setti. Siitä tietää, että kana on hyvä, kun se tuolla tavalla tärisee ihan, niin kuin, se legit tärisee. En tiedä mitä ne sillä pellolla on tehnyt, että ne niinku, alkaako se tässä masturboimaan vai mitä? Koska jos ne nyt ei ole sillä pellolla eläinenä päässyt runkkaamaan, niin ne nyt alkoi runkkaamaan tälleen, kun on päässyt pannulle, eli viimeisen... Niin, no, kato lihas muistetaan se tulee, kun... Muijat on vaan jykyttänyt menemään ja... Oh. Kato totaakin kanapaloa. Vittu, että tää luja. Oh. No, kohta pääsee meidän suihin. Ja sitten kannattaa aina maistaa makaroni raakana, että onko se varmasti hyvä. Kyllä se tarvii keittää. Ja muistakaa rakkaat ystävät, nesteytys kun teette ruokaa, että teillä muuten... Muuten täällä tulee niin kuuma, että ette jaksa näitä ruokaa, niin nesteytys numero 1. Ja sitten nesteytys numero 2. No niin, nyt ollaan saatu pastat vihdoin viimein sekaan, koska meidän levy vittuili, että se ei lähtenyt päälle tai jotain. Niin puoli tuntia odottu, mutta eipä enää mitään. Eli pasta vedessä on suolat, Hesburgerin suolat ja jodisuolat. Ja tosiaan keitellään koko pussi, puoli kiloa penne pastaa. Tulee muuten hyvää. Tilannepäivitys. Vaihdettiin taas paistinpannua, lisättiin suolaa tuonne pastaan. Mutta muistakaa oikeasti pastat. Siihen saa reilusti laittaa suolaa, jos teillä on puoli kiloa pastaa. Ja mitä vähintään tunkit tuonne kattilaan 50 grammaa suolaa, että se on oikeasti niinku... Maistuu se. Nimenomaan. Se pitää maistua, koska äsken mitä laitoin ne 8 heseen pöllittyä suolia ja sitten 10 grammaa jodisuolia, niin pff. Ja se ei ollut yhtään mihin. Se ei maistu ihan hirveän suoraan sanottuna. Elikkä sit pitää vaan näitä hämmenneitä tätä kanaa, että kaikki kasiket on kyllä hävinnyt, kun me ollaan paistu sitä yli pari tuntia tässä, mutta... No, meillä on täällä tämmöstä... Saa vähän lisää kermaa ja rasvaa sinne sekaan ja tämmöstä laatumerkin cheddar juusto. Saattaa tuommoinen maksahtaa vähän, mutta se ei mitään haittaa. Nyt venaillaan ja heitän kasket sekaan ja katsotaan mitä käy. Heitän maustet tottakai sekaan. Ja sitten purskautetaan kastike. Kaikki kermat sinne. Vittu, että tulee muuten kermaa ihan vähän. Vieläkö kolmas purkki oteta? Ilmeisesti kyllä. Hiljaisuus on aina myöntämisen merkki. Näin se menee. Elikkä meillä on yhteensä siellä 6 desiä kermaa. Mikä voisi olla sen parempaa kuin överi kermasetti. Mutta nyt hännimennetään ja synkistellään ajatuksia, kun sekoitetaan tätä herkullista kastiketta. Elikkä chili pepperiä sekaan puol teelusikkaa ja ruokalusikkaa. Näin. Seuraavaksi Dracula Spice Mix, tää on tämmönen vampyyri-efekti, vaikka tää ei oo enää Halloween, mutta
Ja totta kai kaikki on semmoisema Meira Karri. Sitä pistetään käsiarviolta sopivan verran, ei liikaa eikä liian vähän. Ja sitten kanian musta pippuri. That's fucking good stuff. Nice. Ja viimeisimpänä, mutta vähäisimpänä tämmönen barbecue rub. Tää on aika erikoinen mauste. Näyttää tältä. Sitä laitetaan. Ai tää on muuten tuoksahtaa vahvasti. Tää on helvetin hyvä. Kyllä se muuten oikeesti toimii. Ja sitten sekoitellaan hämmennellä ja katellaan mitä seuraavaksi tapahtuu. Paastat siellä keittyy rauhassa. Helvetin hyvää tulee. Ja sitten mitä maisit nyt tää, niin tää on aivan helvetin hyvää. Mutta ei spoilata enempää. Meidän pitää tehdä yksi tämmönen salainen juttu tähän vielä. Ennen kuin aletaan ruokailemaan, se selviää tuota pikaa. Elikkä salainen ainesosa on nokaren voita, mikä leikataan neliöksi. Ja sitten tapahtuu tämmönen juttu, että se laitetaan pasta sekaan. Ja tämän jälkeen tapahtuu cheddar juusto. Kyllä. Eli nyt juusto sekaan. Mitä olisi pasta ilman juustoa? Ei yhtään mitään. Ja nyt lähtee kaikkien sekoitus tässä vaiheessa. 900 grammaa kanaa, mausteet, öljyt ja 6 kermaa, 500 grammaa pastaa. Elikkä nyt tapahtuu loppurutistus. Sekoitellaan pastaa ja sillä väliin minä tiskan nämä. Mutta pastaa sekoitetaan ja hyvää tulee. Ja tältä näyttää tilanne, kun pasta on vetäytynyt hetken. Nyt ei muuta kuin pöydän kattamaan ja syömään ja arvostellaan sitä syömisen jälkeen, että miltä tää koko setti maistuu. Että nyt ei muuta kuin syömään ja kiva jos viihdyt ja katot videon, palataan asiaan tulevaisuudessa.